hyvin siihen keskustan pöytään! Kyllä on maagiset kädet, samettiset tumput! Lukemissa mitä vaan tapahtuu vielä viimeisellä sekunnilla, maalihan se tulee! Se on Ben Tardif, joka maalin tekee, ja Tardifille kauden 4. täysosuma. OK pitää, Tardif feikki siitä ja 2 maalia! Ben Tardif lataa todella upeasti kiekon reppuun. Nyt muodostaa KK pyörittää